Tuntuuko sinusta, että sinulta puuttuu hengelliseen lapsityöhön tarvittavia välineitä? Älä huolestu. Tästä sarjasta saat sopivia työkaluja. Kättä pidempää lapsityöhön. Kun sä tarpeen näet ja ryhdyt tehtävään, ei alku aina helppoa. Tässä sulle kättä pidempää. Tervetuloa tänään Kättä pidempää -ohjelmaan. Aivan mahtavaa, että sä oot mukana ja tänään me puhutaan oppimisesta. Vanha sananlasku sanoo, että leikkiminen on lapsen työtä. Niinhän se varmasti on. Ja sanotaan myös, että kertaus, se on opintojen äiti. Sekin pitää varmasti paikkansa. Tänään me mietitään tällaisia juttuja ja lisätehtäviä siitä, miten sä voit auttaa lasta oppimaan paremmin. Sä löydät netistä vapis.fi/Kättä pidempää. Tervetuloa messiin. Kättä pidempää. Äskettäin luin Tenava-tarinoita, sellaisia lausahduksia, joita lapset on sanoneet. Joku oli kysynyt 6-vuotiaalta sukulaistytöltään, että miten lapset jaksaa koko päivän aamusta iltaan olla niin puuhakkaita ja energisiä. Ja tuo tyttö oli vastannut, että se johtuu siitä, kun lapset leikkii koko ajan ja niillä on silmät hämmästyksestä auki koko ajan. Jos tämä piirre on lapsille tyypillinen, niin varmasti sellaisilla asioilla on myöskin käyttöä siinä Raamatun opetuksessa. Usein me on mielletty sillä tavalla, että Raamatun opetus on se vakava puoli ja se sellainen asiallinen harraspuoli ja sitten tämä leikki ja muu on niin kuin sellainen viihdyke siinä erillään, että ne on ihan 2 eri juttua. Mutta tässä jaksossa me ajatellaan, että leikki olisi asia, jolla Raamattua voi opettaa. Kättä pidempää. Mikä on mielileikkisi? No niitä on monta, mutta yleensä semmoisia, mä tykkään semmoista, missä on niinku paljon ihmisiä ja niinku toimintaa, semmoista niinku kontaktia muiden kanssa. Kirkonrotta. Miksi se on niin kiva? No koska siinä saa juosta ja siinä ollaan kavereitten kanssa. Hippa. Sellaisesta poliisijärjestöstä. Mä oon juuri ollut oman lapsenlapseni kanssa tuolla mökillä, niin me on ammuttu jousipyssyllä. Eli mulle tämmöinen mielileikki on ihan tämmöisiä arkisia harrastuksia ja arkisia tekemisiä lasten kanssa. Piirtää. Miksi piirtäminen on susta mukavaa? Kun saa kuvailla ajatuksia. Jeesuksen kanssa mä soitan pianoa ja laulan. Että se on niinku sellainen henkilökohtainen oma juttu. Mielileikkinen varmaan samurai. Konkka. No hippa. Kuuropiilonen. Sulla on joku semmoinen leikki mielessä, mitä sä oot lapsena itse leikkinyt? Mikä oli mieli? No hippaha, se on aina ollut hyvä ja sitten kaikki ne Action Manit ja Turtlesit ja nämä leikittiin, että ollaan supersankareita tai jotain vastaavaa. Lasten kanssa on tätä piilosilla oloa ja sitten on tätä liittaa on ollut. Hypätään ruudusta toiseen, piirretään se ruudukko. Kaikki leikit on kivoja, joissa saa pitää hauskaa. Oletko sä saanut hevosena olla monta kertaa? No niin, hevosena totta kai vaari saa hevosena olla. Kättä pidempää. Leikki voi tuoda iloa, toimintaa, energian purkamista, naurua. Leikki voi luoda yhteyttä sen ryhmän välille. Leikin kautta
voi saada onnistumisen kokemuksia. Voi itse leikkiä ja keksiä jotakin uutta, tai sitten voi yhdessä joukkueena, ryhmänä kokea sellaista, että hei, me onnistuttiin tässä. Ja leikit myös auttaa pettymysten käsittelyssä, koska kilpailuissa on myöskin se mahdollista joissain tilanteissa, että häviää, tai että minut saadaan kiinni, tai nyt minusta tulikin se hippa. Leikin kautta voi opettaa asioita, ja ne jää paremmin mieleen. Leikin kautta voidaan myös havainnollistaa ja soveltaa sitä, mitä on siinä Raamattuopetuksessa opetettu. On olemassa monenlaisia leikkejä. Roolileikit on yksi tällainen leikkityyppi. Siinä osallistujilla on rooli ja sitten sitä keksitään sitä leikkiä eteenpäin. Lapset voi itse keksiä niitä ja valita roolit ja edetä siinä leikissä sen mukaan. Tai sitten ne voi olla annetut roolit. Se voi olla myös ohjattu roolileikki. Että ryhmällä on tehtävänä esittää tilanne, kun jotakin kiusataan pihalla ja miten siinä voi toimia. Sitten on sääntöleikkejä, joita on tosi monenlaisia. Niissä on valmiit säännöt, joiden puitteissa sitten toimitaan. Ne voi olla tämmöisiä kilpailutyyppisiä leikkejä, kisoja, viestejä, erilaisia muistipelejä, lautapelejä. Tai sitten ne voi olla sellaisiakin, jossa ei ole kyse voittamisesta, ne voi olla laululeikkejä ja tutustumisleikkejä. Ja silloin sen leikin tarkoituksena on joku muu, yhdessä tekeminen, toisiin tutustuminen, uusien asioiden löytäminen itsestä ja niistä muista leikkiöistä. Ja sitten voi ottaa vielä tähän tämmöinen luovien leikkien ryhmä, johon kuuluu sitten erilaiset näytelmä, nukketeatteri. Siihen voi sisällyttää rakentelun, askartelun, piirtämisen, maalaamisen. Monet tällaiset luovan ilmaisun tavat, jotka auttaa sitten myöskin ja on tämmöisiä leikinomaisia, siis auttaa sitä oppimista. Erään kerhokerran aluksi leikimme semmoista vriehakasta leikkiä niin kuin energian purkamiseksi. Sen leikin sääntöihin kuuluu, että se, joka ensimmäisenä keksii etsityn sanan, voi huutaa sen mahdollisimman nopeasti ja kovalla äänellä. Ja se oli hauska leikki. No hyvin pian sen leikin jälkeen aloitin sitten opettaa Raamatun kertomusta ja huomasin, että ne leikin säännöt jäi päälle. Koko ajan joku huusi jotakin ja kovalla äänellä ja keskeytti kaikilla mieleen tulleilla asioilla sen opetustilanteen. Leikit on hyviä ja hyödyllisiä. Ne luo hyvää ilmapiiriä, niillä voi opettaa monia asioita, mutta kannattaa miettiä, minkälaisen leikin mihinkin tilanteeseen sijoittaa. Ja myös se, että kaikki tietää, milloin leikki alkaa ja milloin se loppuu. Tuossa kerho-ohjelman ympyrässä on merkitty keltaisella kaikki ne osiot, joissa voit käyttää leikkiä, joten ihan kaikessa. Aloituksessa toimii hyvin tämmöiset lyhyet pienet tutustumisleikit tai sitten joku siihen aiheeseen johdattava leikki. Kolehtiinkin voi liittää leikin samalla kun laitat sen rahaa sinne keräyspussiin tai purkkiin, niin voit keksiä pienen tervehdyksen, jolla haluat ilahduttaa sitä kummilasta, vaikka jollekka se keräys on menossa. Rukoushetkeen voi myös liittää leikkejä, rukousleikkejä. Yksi voi olla tällainen rukouspyörä tai ruletti, jossa jokainen saa vuorollaan pyörittää sitä neulaa ja sitten se rukousaihe, mihinkä se neula osoittaa, niin sen puolesta sitten voi rukoilla. Tässä on nyt kuvia maailman kärsivistä lapsista ja ne muistuttaa rukousaiheista, mutta voit myöskin vaihtaa siihen erilaiset rukousaiheet. Musiikkiin liittyy tietysti myös mahdollisuus leikkiä. Laululeikit on varmaan se kaikkein tunnetuin vaihtoehto. Silloin liikkeet on siinä mukana ja se lisää sitä yhdessä olemista ja sen laulun muistamista.
myöskin leikki voi olla sellainen, jossa valitaan sen kerran laulut pussista. Siellä on ne, mitkä sä oot halunnut sille kerralle ja järjestys tulee sillä tavalla, että lapset saa vuorollaan nostaa sen kortin, joka muistuttaa juuri siitä laulusta. Raamatun lauseisiin voi liittää myöskin, niin kuin me on aikaisemmin jo puhuttu, monenlaisia leikkejä. Ei kukaan käske, että niiden lauseen sanojen pitää aina olla taululla tai seinällä. Ne voi hyvin olla lattialla. Jokainen saa vuorollaan kulkea niitä pitkin oikeassa järjestyksessä, kun toiset lukee sitä. Ja sitten taas sekoittaa sen niin, että seuraavalla on uudenlainen rata. Ja siihen voi tehdä aika haasteellisiakin versioita. Kertomukseen voi myöskin Raamatun kertomukseen liittää leikkejä. Esimerkiksi tämmöisiä pantomiimileikkejä, missä kuvitellaan niiden henkilöiden ilmeitä tai eleitä tai tunteita ja näytetään niitä siinä yhdessä. Myös lähetysosioon sä voit liittää leikkejä. On ihan hauska tunnistaa maun tai hajun perusteella vieraita mausteita tai hedelmiä. Tai sitten voidaan leikkiä leikkejä jostain muusta maasta. Lapsena olin tosi arka, enkä oikein tykännyt kilpailuista. Koulussakaan mä en oikein viitannut, kun mä ajattelin, että no jos se menee kumminkin väärin, niin en mä vitti viitata. Mutta sitten taas mä tykkäsin paljon leikkiä ja tehtiin sellaisia näytelmiä. Ja esimerkiksi niissä leikeissä me usein sitten leikittiin se, mitä oltiin nähty seurakunnassa, eli pidettiin puheita ja koottiin kansaa siihen kuulemaan. Ja itse asiassa aika nuorena sain jo omassa seurakunnassakin arkuudesta huolimatta olla antamassa pienen todistuksen siitä, että mä rakastan Jeesusta. Taisin olla silloin vasta joku 7-vuotias. Toinen asia, josta tykkäsin, niin oli pyhäkoulutädin ohjaamat nämä näytelmät. Ja eräänkin kerran niin meillä oli näytelmä, jossa puhuttiin Joosuasta ja kuinka hänen kauttaan Jerikon muurit kaatu. Ja tätä näytelmää oli tosi mukava tehdä, sillä mä itse sain vaan seistä siellä sotilaana siellä muurilla. Ja sitten siinä koko näytelmässä oli meidän perhe mukana. Eli ei pelkästään lapset ollut tekemässä, vaan ihan eri-ikäiset seurakuntalaiset tuota näytelmää. Ja nämä tällaiset pienet onnistumisen kokemukset, niin ne oli hienoja. Sitten tuossa kerho-ohjelman ympyrässä on 2 osiota vielä, joihin nämä leikit sopii erittäin hyvin ja muu toiminta. Ensimmäinen onkin tämä toimintaosio, eli jotain tekemällä oppimista, jotain mikä liittyy siihen opetettuun aiheeseen tai ajankohtaan. Ja askartelu on varmaan se yleisin, mikä me mielletään pyhäkoulutyöhön tai raamattukerhotyöhön liittyvinä. Tapa, joka on jatkuvasti hyvä olla käytössä, on kerhovihko tai joku vastaava, johonka voidaan tehdä aina jotain pieniä tehtäviä siltä kerhokerralta ja silloin se opittu myöskin tulee piirrettynä tai kirjoitettuna itse sinne muotoiltuna. Kaikenlaiset leikit ja pelit voi olla tässä osiossa mukana. Esimerkiksi liikuntaleikit tai joukkuepelit. Ne on erittäin hyviä tapoja opetella toisen kunnioittamista. Millä tavalla mä kannustan toisia, millä tavalla mä teen yhteistyötä. Niissä on hyviä piirteitä, jotka voi tukea ihan sitä raamatun opettamista. Sitten kaikki tämmöinen niin kuin leivonta tai ruoanlaitto. Se on lapsista hauskaa, se voi liittyä hyvinkin sinne Elian elämän kertomukseen tai johonkin muuhun raamatun kertomukseen. Ja myöskin kaikenlaiset palvelutehtävät. Jos kerhossa askarrellaan joulukortteja diakoniatyön tarpeisiin tai sidetarpeita lähetystyön tarpeisiin, niin ne on kaikki sellaista toimintaa, joka on hauskaa, leikinomaista, mutta myöskin hyödyllistä ja tukee oppimista. Yksi sellainen hyvin tärkeä juttu on juhlat. Eli jo Raamatussa Jumala on antanut juhlapäivät
ihmisille, Israelin kansalle silloin aikanaan, että siinä muistellaan Jumalaa, erilaisia asioita, mitä Jumala on tehnyt. Ja juhla on sellainen yhdistävä tekijä, sellainen, missä me saadaan niin kuin iloita yhdessä. Ja siksi on hyvä, että sinne pyhäkoulu- ja kerhokauteen sisältyy myös joku juhla tai useampikin. Se voi olla jouluun tai pääsiäisen liittyvä juhla, tai sitten vaikka kaikkien yhteiset synttärit. Päivää. Päivää. Miten voin auttaa? Minulla on käsityövamma. Tarkoitatte käsivammaa? Ei, vaan käsityövammaa. Jotain työperäistä? Ei, vaan käsityövammaa. Ja mitenköhän tämä käsityövamma sitten oireilee? Näin. Ne ovat askartelujani. Aika pahalta näyttää. Ja tässä on viimeisin tuotos. Ja mitenköhän tämä päätyi teidän käteenne? Askarteluohjeissa sanottiin, että teippaa tuotos alustaan. Koska askartelu oli kädessäni, teippasin sen siihen. Tämä on onneksi helposti irroitettavissa. En tosin tiedä, miten uusien ennaltaehkäiseminen käy. Kiitos, kiitos. Voinko kysyä, miksi jatkatte tällaista tuhoisaa toimintaa, joka aiheuttaa vammoja? Katsos, olen pyhäkoulun opettaja ja lasten vanhemmat odottavat, että lapset tuovat joka pyhäkoulukerrasta pienen askartelun mukanaan. Selvä. Ymmärrän. Ongelmat alkavat ohjeista. Esimerkiksi voidaan pyytää, että taita paperinkulmat yhteen. Mutta mistä tietää, taitaako vierekkäiset vai vastakkaiset vai kenties kaikki kulmat yhteen? Näyttääkö tämä teistä Galileajärven kalastaja-alukselta? No en kyllä tunnistaisi sitä sellaiseksi. Niin, ja mihin tähän nyt mahtuu Jeesus ja 12 opetuslasta? Tiukkaa tekee. Ehdottaisin teille askartelukuntoutusta. En ole kyllä varma, riittääkö se tässä tapauksessa. Voisimme etsiä teille käsityövammatonta avustajaa ryhmäänne, miltä se kuulostaisi. Hyvältä. Silloin voisitte itse keskittyä antamaan lapsille kotiin viemiseksi jotain muuta tärkeää. Mitähän se olisi? Antakaa heille sanoma. Viesti Jumalalta. Sellainen nimittäin löytyy joka ikisestä Raamatun kertomuksesta. Ja tuo sanoma rohkaisee ja johdattaa lasta kotona ja koulussa ja on hänen mukanaan aina. Sanoma. Loistava idea. Ja sehän löytyy Raamatusta ilman saksia. Aivan niin. Ette tarvitse saksia. Kiitos paljon. Näkemiin. Näkemiin. Sitten tuolla on vielä tuo kertausosio tässä kerhoympyrässä. Ja se on sellainen hyvä leikin paikka myöskin. Miksi toi kertaaminen on sitten tärkeää? No tietenkin sen takia, että se opetettu asia painuu mieleen. Mutta tärkeää on myöskin se, että sä voit katsoa, että onko se asia ymmärretty oikein. Ja siinä vaiheessa voi korjata vielä niitä juttuja, jos joku onkin käsittänyt jonkun asian ihan eri tavalla kuin mikä se Raamatun ajatus on. Se myös auttaa arvioimaan sitä opetusta. Jos sä kysyt lapsilta kysymyksiä siitä aiheesta, missä olet opettanut ja kukaan ei tiedä eikä osaa vastata yhteenkään kysymykseen, niin silloin kannattaa arvioida sitä omaa opetusta, että onko mä nyt sanonut ne asiat niin selvästi ja tuliko se esille, mitä mä halusin tuoda esille tässä opetuksessa. Ja tuollaisen kertausleikin johtaminen ja vetäminen, niin siihenkin voi laittaa taas muutaman semmoisen muistisäännön.
Ensiksi on tärkeää tietysti valita se leikki. Siinä voit käyttää ihan tavallisia normaaleja pelejä, muistipelejä tai muita, tai voit tehdä sellaisen leikin, joka liittyy siihen opetettuun aiheeseen. Kun Joosua meni vakoilemaan Jerikoa tai hänen miehensä sinne, niin Raahab laittoi ikkunaansa punaisen nauhan ja kertauskisassa joka ryhmä saa vetää sieltä punaisen nauhan. Ja ne nauhat on eri pituisia ja joka ryhmä voi sitten muodostaa niin pitkän nauhan kuin saavat ja pisimmän nauhan tehnyt joukkue on tietysti sitten voittaja. Tai sitten pelissä sammakot voi hyppiä taikinakulhoihin niin kuin Mooseksen elämässä Egyptissä. Ja ennen sen kertauskisan tai leikin alkamista niin on tietysti tärkeää antaa ohjeet, miten se toimii. Ihan niin kuin kaikissa leikeissä. Anna ne ohjeet selkeästi ja jos jaat joukkueita, niin älä aina laita tytöt ja pojat tai sillä tavalla, että kaverit menee samoihin, vaan joukkueet voi jakaa sillä perusteella vaikka kuka tykkää omenoista ja kuka tykkää appelsiineista tai niiden joukkueet, jotka istuu ikkunan puolella ja niiden joukkueet, jotka istuu oven puolella. Pidä huoli siitä, että kun se kertaushetki alkaa, niin kaikki tietää, miten tämä toimii ja jokainen on valmistautunut tilanteeseen. Kertausosioon tarvitaan tietysti kysymykset. Ne kannattaa tehdä etukäteen, koska silloin sä voit miettiä, että mitkä on oleellisia kysymyksiä ja sitten voi olla, että siinä varsinaisessa tilanteessa ei ehkä tulekaan mieleen mitään, mitä kysyisi. Tee kysymykset siitä, mitä sä oot opettanut. Se on tasapuolista niitä lapsia kohtaan, koska silloin kaikki on samassa asemassa. Koska aina on siellä mukana niitä, jotka tietää Raamatusta paljon enemmän kuin toiset. Ja sitten se on ikävä, jos vain ne, jotka tietää paljon jo ennestään, saa vastata. Ja kysymyksissä niin vältä niitä kysymyksiä, mihin on vastauksena vain on tai ei. Vaan tee mieluummin niitä kysymyksiä, jotka on semmoisia ajatuksia herättäviä. Ne voi testata asiatietoa. Esimerkiksi, että ketkä oli ne opetuslapset, jotka oli Jeesuksen kanssa rukoilemassa. Tai sitten on hyvä myöskin tehdä kysymyksiä, jotka testaa sitä, että onko ymmärtänyt niitä Raamatun totuuksia ja sitä sanomaa. Miksi Jeesuksen piti kuolla? Se vaatii jo enemmän kuin pelkästään nimet tai paikkakunnan. Ja sitten tee vielä soveltavia kysymyksiä. Eli millä tavalla sinä voisit tulevalla viikolla rukoilla ja pyytää Jumalan apua missä tilanteissa. Eli jotain sellaista, mikä liittyy siihen lasten jokapäiväiseen elämään. Ja joskus nämä kysymykset voi tulla toisellakin tavalla. Tässä on pussissa esineitä, jotka liittyy pääsiäiskertomukseen ja sieltä jokainen saa vuorollaan jonkun esineen ottaa ja kertoo, että mihinkä tilanteeseen tuossa kertomuksessa juuri se esine liittyi. Kertausleikin aikana niin on hyvin tärkeää, että noudatat niitä sääntöjä, jotka siihen leikkiin kuuluu. Lapset on oikein tarkkoja siitä, että kaikki menee oikeudenmukaisesti ja kysymykset tulee niin kuin on sanottu vuorotellen eri vastaajille tai ryhmille. Ja niissä tilanteissa, kun lapset vastaa väärin, niin älä tyrmää sitä vastausta, vaan etsi siitä jotain, mikä on oikein. Andreas oli kyllä Jeesuksen opetuslapsi, mutta ei ollut yksi niistä, jotka oli Jeesuksen kanssa rukoilemassa. Ja sitten on tärkeää, että yhdessä etsitään tai joku toinen auttaa siihen, että mikä oli se oikea vastaus. Sitten pidä kirjaa pisteistä. Jos se on sellainen kertauskisa, missä lasketaan pisteitä, niin mieti, miten ne pisteet näkyy tai miten ne lasketaan. Pistelaskusysteemiin voi myös liittää jonkun muun tehtävän tai arvonnan. Eli oikeasta vastauksesta saat 2 pistettä ja sitten saa korinheittoyrityksen ja jos saa tehtyä korin, niin siitä tulee toiset lisä 2 pistettä. Tai sitten, että ne pisteet arvotaan
Systeemi voi olla taululla, kun kysymysmerkin kääntää vastauksen jälkeen, niin sieltä paljastuu, saatko 3 pistettä, 5 pistettä vai tuplataanko joukkueen siihen mennessä kokoama pistemäärä. Sitten vielä lopetus. On tärkeää, että kun se lopetetaan se kisa, niin kaikille jää hyvä mieli. Älä korosta sitä kilpailua ja voittamista, vaan sitä, että me on yhdessä voitu oppia uutta ja kerrata sitä, mitä me on opiskeltu. Ja on ihan hyvä pitää ne kertauskisat välillä niin, että siinä ei ole minkäänlaista kilpailuelementtiä, vaan yhdessä kootaan palapeliä tai yhdessä katsotaan, että miten pitkälle me päästään hyppäämällä pituushyppyä aina oikean vastauksen jälkeen esimerkiksi. Ja se, että voit palkita ihan kaikki. Älä pidä sitä palkintoa pääasiana. Se voi olla hyvin pieni tarra tai joskus ehkä karkki tai vain aplodit tai hyvä huuto niille, jotka on eniten tiennyt. Täällä viljasäkissä on pahvimaljoja ja niissä maljoissa lukee aina joko 1, 2 tai 3. Mä esitän kysymyksen. Jos te vastaatte oikein siihen kysymykseen, niin teidän edustaja saa tulla nostamaan täältä yhden maljan. Ja niin monta pistettä, kun siinä lukee siinä teidän maljassa, niin monta pistettä te saatte. Onko valmista? Mitä veljet löysivät säkeistään, kun he olivat palaamassa ensimmäiseltä reissultaan Egyptistä? Ne sai ne rahat takaisin, mitkä ne lapset. Joo. Eli ei saa katsoa sinne, vaan tunnustelemalla löydät sieltä yhden semmoisen paperisen maljan. No, en mä löydä yhtäkään. Nosta vaan, kun löydät sieltä jonkun. Niin, ja sitten lue. Sitten menee Kaanaan joukkueelle. Miksi Jumala voi antaa meille syntejä anteeksi? Mihin se perustuu? Santtu. Koska se on täydellinen. Joo, Jumala on täydellinen, mutta mitäs Jeesus teki? Mikä se vaikuttaa? No Ville. Mä kuolin meidän puolessa ristillä. Joo. No niin, ja Kaanaan joukkueelle 1 piste. Kuka oli Joosefin mielestä se, joka oli oikeasti hänet lähettänyt sinne Egyptiin? Aapo. Jumala. Joo. Hyvä. No niin, 2. 6, 7, 8. Egypti sai 10. Ja paljonko Kaanaan saa 2, 4 ja 6. Nyt ne, jotka oli Egyptin joukkueessa, voi tulla ensin ottamaan täältä. Eli pojat voi ottaa yhden jokainen. Parsakaali. Joo, se on parsakaalimakuinen se vihreä. Jumala ei ole tylsä. Ja sen takia hänestä oppii aina uusia asioita uusilla tavoilla. Ja tämmöiseen monipuoliseen oppimiseen me ollaan haluttu sua kannustaa. Ja me halutaan, että sä innostut lisää tästä monipuolisesta oppimisesta. Ja sitä varten me ollaan laadittu tehtäviä sulle, jotka sä voit ladata netistä osoitteesta vapis.fi/katta pidempää. Mä toivon, että sinä ja minä, me pysytään opetuslapsina, eli oppijoina koko meidän elämän ajan. Kättä pidempään taas ensi kertaan.